No niin, reittisuunnitteluhan kuuluu tietenkin niin kuin benchmarkkaus ja mä tulin käymään täällä Rovaniemellä tällä Napapiirin uusilla pyöräreiteillä katsomassa ja kokeilemassa vähän miltä ne tuntuu ajaa. Että tämähän on tämmönen täysin rakennettu pätkä tässä, tämmönen kivituhkalla peitetty ja muotoiltu hyvin kova reitti ja siinä on tosi kiva ajaa pyörällä ja sitten täällä on tehty tämmösiä niin kuin mäkiä, tämmösiä pikkumäkiä, joiden ajaminen on kyllä niin kuin tosi nastaa ja täällä sitten kun vaikka tässä ei niinku korkeuserot ei ole mitään isoja, niin tää niinku tää ajaminen on tosi kivaa. Niin kuin näette, niin täällä on sitten nämä mutkat on tehty tälleen niinku ihan kunnolla kallistuksilla ja niistä voi sitten omien taitojen mukaan ajaa hiljaa tai kovaa ja no itse en mikään MTB-mestari ole, niin meni aika varovasti nämä mutkat, mutta mä luulen, että kyllä jos näitäkin haluu muutaman kerran tässä ajaa niin, ja kokemusta kerätä lisää, niin varmasti kyllä niinku semmonen tosi kiva elämys siitä muodostuisi ja rohkeuskin varmaan kasvaisi kokemuksen myötä mutta että niin kuin katsoo tätä niin kuin reittiä täällä niin kuin maastossa, niin sehän katoaa tuonne maastoon melko hyvin, eli se ei niin kuin pahemmin siellä sitten erotu. Rakennusaikana on näköjään kaivinkone joutunut vähän puita kaataa, mitkä on jäänyt keräämättä pois vielä mutta tämä niin kuin esimerkiksi siellä Jyrkkävaarassa, mihin on näitä alamäkireittejä suunniteltu, niin jotain tämän tyyppistä mä näkisin, että siellä sitten tulee olemaan ja näähän ei sillä lailla esimerkiksi metsätaloutta millään lailla estä, että ainut tietenkin, että jos joudutaan koneella ajaa yli, niin sitten se pitää korjata se reitti siltä osin, jos se rikkoontuu, mutta muuten kyllä niinku tämmönen investointi pyöräreitteihin on kyllä mun mielestä tosi hyvä ja sitten muistaa ne markkinointijutut kanssa, että tää esimerkiksi, mä tulin tuohon Napapiirille, niin mä yritin kyllä kovasti etsiä opasteita tälle reitille, mutta piti sitten lopulta lähteä kun kävin täällä rakennustyöaikana sitten katsomassa, niin lähtiä vain reitille ja sitten kun tulin tuohon reitille, niin kyllähän sieltä sitten niinku seuraamalla reitin alkupäähän, niin siellä oli pieni kartta, mutta Napapiirillä ei kyllä hyviä opasteita ole tähän reitin alkupäähän. Eli tässä tullaan taas siihen, kuinka tärkeä on se opastus myös reitille suunnitella hyvin. Mut joo, kokemuksena ja tällaisena niin kuin ensipurasuna, niin mä kyllä tykkään tästä radasta tosi paljon ja toivon, että tällaisia nähdään sitten Kemijärvelläkin mahdollisimman paljon.